autotallin lattia kun rupeaa olemaan mallillaan, niin mä ajattelin, että nyt olisi aika tilaa sitten nosturi siihen talliin, ja matala nostin olisi niin kuin ajatuksena, koska kattotila kumminkaan ei ole mikään kauhean korkea, niin riittää, että se on siihen metrikorkuuteen. Sain tosiaan suosituksia, lähden alustavasti katsomaan saman tien sieltä, että minkälaiset nostimet on kyseessä, ja tutustutaan hieman, ja sitten katsotaan, jos saadaan tilaa saman tien sisään. Alennuksia ei ole nyt noille tarve. Nostime, saksinosturi. Elikäs tommonen mulla on hakusessa ja tosta saanut hyvää palautetta kans, niin semmonen olisi ajatus sitten hommakkaan sitä hommalle tallilla. Joo, eli tää on leveämmälle nosturi metrikorkuuteen ja semmonen laittaa tulemaan, öljyä tarvii kans ja muuta kuin ostoskoriin ja jäädään oottelemaan. Nyt olisi taas niinku yksi homma hoidettu ja nosturi laitettu tulemaan ja nyt ei jäädä kuin oottamaan ja katsotaan, että kauan siinä menee, että se on meillä tuossa itse kotipihalla ja toivona oli, että se sitten tuodaan suoraan tuohon talliin ja jäädään oottelemaan ja kasataan sitten jossain vaiheessa, kun se on saapunut. Sitten kun se on kasattu, niin kokeillaan sitten, että miten se toimii. Kurkataan niitä sitten seuraavilla videoilla. Nyt olisi vaihteeksi uusi päivä ja meillä halli just tyhjennetty autoista tänne pihalle ja auto ei viety myös tonne huoltoon katsastuskierroksella ja tänään tulee 2 kuormaa lisää eli semmoset vajaa 20 autoa ja siellä pitäisi olla meidän uusi käyttöauto ja katsotaan itse asiassa nyt kun rekka tulee tohon pihaan, että minkälainen kiesi sieltä tuli meidän talolta. Töissä piti tosiaan kiireitä, niin en ehtinyt siinä itse talolla kuvaa autoa, mutta kurkataan nyt alustavasti, että minkälainen peli tämä niin kuin ylipäätänsä on sisältä varusteiltaan. Ulkonäöltä tosiaan tuosta äsken sai vähän kuvaa, että minkälainen peli se on. Nyt auto on aika likainen, kun toi työmatka oli aika sateista. Katsotaan vähän. Joo, eli siinä on Toyota Crown GRS 204 ja tämä on 3,5 V6:lla 2 GR:n koneella. Hevosvoimi on semmoinen 301. Löytyy etulippaa sieltä, sitten on 20-set Wörkin vanteet alla ja teinin säädettävä alustasarja siellä on auto tiputettu jonkun verran. Ja tää on nyt yhden korimallin uudempi, mitä toi 180 meillä on. Ja tää on tosiaan sitten sillä 3,5 V6:lla ja toi valkoinen on sitten 3-litrasella V6:lla. Ja kyllä tässä on aika hyvin menohaluja. Ja tosi äkänen peli verrattuna tuohon meidän valkoiseen. Täällä on ihan avaimeton kulku joka ovessa. Eli katsotaan tuosta. Ovet kun laittaa lukkoon ja siitä pyyhkästään, niin ovet menee lukkoon ja peili kääntyy. Ja aukeaa sitten, kun on itse vieressä avainotaskussa. Imu ovet löytyy, eli ovi kun jää raolle, niin imasee siitä kiinni. Katsotaan sisäpuolisesti, että minkälainen peli on kyseessä. Eli nahkasisusta, tämmönen tummanruskea ja mustaa sekoitusta. Käynnistystä, sähköpeilit. Ja sitten on takaikkunan verho ja sitten takapenkki ja selkäsäätöjen pystyyn nostaminen tuosta napista. Vakionopeuden säädin ja tässä meillä on nyt sporttiratti. Tämä on todennäköisesti Crownin tämmöinen jälkiasenteinen tai lisävaruste. Tosi hyvän tuntunaan niin kuin ajoltaan tämä. Ja tuosta kun laitetaan virrat päälle, ratti tulee siitä siihen säätöön mihin se on jäänyt. Mittaristo näyttää tuolta. Noin. Täällä on sitten itse näyttö, säädetään ilmastoinnit ja joo. Ja radion asetukset ja täällä on sitten
DVD-soitinta, levysoitinta, minidiski ja mitä kaikkea tonne nyt saakaa. Etupenkeillä on tosiaan ilmastoidut ja lämmitettävät penkit. Tosta saa sitten vähän ekomoodia päälle, sportti, snow, talviajoa, sitten luistonestoa pois päältä, sporttipykälää manuaalisesti. Täällä on itse kyynärnoja, siinä on tapparipenkki ja tässä selkäsäätö ja istuimen säätö. Ja sama homma on täällä sitten napit kans, et saa säädettyä. Hanskalokero siellä ja täällä on jotain aurinkolasilokerikkoa. Vilkastaan tuonne takapenkkien puolella. Joo, eli takaa näyttää tältä. Mulla on nyt yksi penkki. Istuin tuossa tällä hetkellä paikallaan ja täältä kyynärnojasta löytyy sitten kaikennäköisiä säätöjä. Löytyy takaata penkin lämmitykset. Sitten on selkänojat, eli saa säädettyä selkänojaa tuonne taaksepäin ja eteenpäin. Katsotaan miten toi ero. Eli siitä saa eroavaisuutta. Toinen puoli kääntyy kans. Täällä on lokerikkoa. Täältä saa ton takaikkunan verhon nostettua ja alas. Tästä on kanavia säädeltyä ja ääntä ja sammutettu radion ja mitä nyt liian haluukaan. On benkulla räplättävää siinä. Sen näköinen se on niinku sisältä kokonaisuudessaan ja paljon modernisempi, mitä tuo edeltäjänsä. Tosi hyvän tuntunen auto on kaikin puolin ja sen näköinen. Ja tää on nyt meillä toinen käyttöauto sitten ja Inka pääosin tällä sitten enimmäkseen tulee rullaamaan ja mulle jää sitten tää valkoinen käyttöautoksi. Totta kai vaihdellaan ihan ristiirasti, miten näiden kanssa nyt tuleekaan mentyä. Heittäkää ihmeessä kommenttia, että miltä auto näyttää teidän silmiin ja itse tykkään. Meillä tullessaan vajaa 50 tonnia ajettu ja tän auton suhteen ei tarvi nyt mitään ihmeempää laittoa kuin vannet ja alustaa. Siinä on valmiina. Kromit tulee tosta deletoitua aika pitkälti mustaksi, että haetaan sitä tummaa luukkiä. Se on niinku ensisijaisesti vähän sitten työn alla, mutta vanteet pysyy totta kai semmosenaan. Mä oon tässä parhaillaan ajamassa kotiin päin ja tuli tossa ilmoitus, että nosturia tullaan toimittamaan tässä ihan 5 minuutin päästä. Joo, vilkas taas vähän, että nyt kun on paketti tullu, katsotaan täällä on niin huono valaistus. Mä vaihan nää kattolamput ledeihin, mä kävin ostamassa ne siihen. Täällä on viisi lamppua täällä katossa. Laitetaan niiden tilalle ledit ja meillä on olkkarissa kans vastaava laitset, niin se kyllä tekee ihan eri fiiliksen siihen huoneeseen ja saa tänne paljon paremmin sitä valoa. Siinä olisi nyt paketti. Erityisen iso kiitos postin kaverille. Sieltä tuli oikeasti tosi nopeasti tuo paketti ja tosi asiallisesti hoiti tää kaveri, otti muhun yhteyttä ja mä pyysin sitä, että voiko tuoda sen tähän sisälle asti. Tosiaan mä en ollut kotona, Inka jätti tosiaan autotallin oven tuosta raolle ja sitten postimies näki vaivaa, että se toi tän paketin tähän sisälle asti mulle. Siitä erityisen iso kiitos. Siinä onkin sitten yli 600 kiloa painoa ja mun pitäisi seuraavaksi lähteä purkaan noin laatikot tosta auki ja katsoa, että mitä ihmet siellä on. Mulla ei ollut tänään ajatus lähteä sitä vielä kasaamaan. Mutta me jatketaan ton parissa sitten ensi videolla, eli lähdetään purkaa sitä sitten tosta laatikosta pois ja haetaan sille paikka tosta lattialta. Ja vielä erityisen iso kiitos Rehakka Growthille, että nosturi tuli noinkin nopeasti. Hyvät fiilikset on, pääsee niinku pikkuhiljaa toteuttaa omaa unelmaa niinku autotallin suhteen. Ja nosturin päällä on sitten paljon helpompi Chaserin kanssa puuhastella alustan osia, kelkkaa ottaa irti, vaihtaa pusliin, mitä kaikkea nyt ei ikinä pystyykään tekemään, niin tosi siisti homma, että saatiin vihdoin tää tänne. Jos sulla on tosiaan mielessä nosturia tai vastaavia niin kuin tuotteita, niin rehakkagrow.com, niin sieltä löytyy tasapainotuskoneet, rengaskoneet, kaikkea tuommoista vastaavaa, niin käykää ihmeessä kurkkaamassa. Me nähdään sitten taas viikon päästä ja otetaan sitten toi laatikosta ulos ja haetaan sille paikka tosta. Ja mun pitäisi tulla sitten autotalliin myös kalusteet ja tsekataan niitä sitten vähän lähemmin. Minä kiitän ja me nähdään taas viikon päästä lauantaina ja se on tältä erää. Morjes!